Morjesta taas kaikille, se on Tsumppimies tässä, terve. Ja hyvää tulee alkavaa viikonloppua. Ja mulla ei ollut mitään hajua, mitä mä tässä nyt pelailisin. Ei oikein ollut mitään semmoista, mistä olisi voinut tähän läpipeluun, niin mä ajattelin, että pelataan Resident Evil 1. Tässä sen aikaa, ennen kuin kolmonen ilmestyy. Ja mä ajattelin, että tästä nyt ei välttämättä, läpipelua tehdä tästä, mutta kun kolmose on niin pitkä aika, niin tai ei se nyt niin pitkä aika ole, mutta tuossa 2 kuukauden päästä, niin kyllä me varmaan läpi tää keretään tässä pelata, mutta mä ajattelin tässä jo tosiaan tätä ykköstä nyt pelailla jotain teille, jotain videoa katsottavaksi. Ja näin poispäin. Tosiaan töistä tuli äsken ja ei ole viikonloppuna töitä nyt ollenkaan. Ja mites teillä menee? Oletteko töissä vai koulussa vai missä kaikkialla olette? Sori, meni vähän sanat sekaisin, kun keskityin tuohon uloskattamiseen, niin jotain selitin tuossa, että joku ajatus katkeilee nyt koko ajan. No, ihan sama, ei se varmaan niin tärkeä taas ollut. Pelataan tosiaan nyt tässä jotakin peliä teille katsottavaksi sinne. Ja tämähän on ihan oiva valinta siinä mielessä, että voidaan tehdä tässä vähän niin kuin tämmönen maratoni. Jos tämän jälkeen vetäisi vaikka kakkosen ja sitten niin sanotusti kolmosta odotellessa, niin kakkonenhan on kyllä pelattu ja läpi moneen kertaan sinne YouTubeen, mutta ainahan sitä voi pelaa uudestaan sinne. Mä oon näköjään jostain syystä poistanut savein tästä, että mä oon tämän läpi kyllä joskus tässä pelannut. En ymmärrä sitten, että miksi on poistanut save, onko ollut joku erityinen syy, miksi mä oon sen niin tehnyt. Olisiko se ollut joskus silloin, että mulla on loppunut tila vähän kesken tuosta koneesta ja mä oon hommannut nyt siihen lisämuistin. Jotain semmoista varmaankin. Mutta niin, tosiaan, ootteko koulussa vai töissä vai alkoiko viikonloppu teilläkin? Ollut vähän kiirettä tuolla töissä, kun uudet alokkaat tullut. Tsekataanpas yksi juttu täältä. Ihmettelenkin, miksi tää oli niin hiljaisella. Noniin. Johan alkaa olla volumea. Katsotaas tää vielä. On tässä joku save kyllä pysynyt, koska tää on edelleen niinku... Edelleen
japaninkielisellä. Siis mitä tässä nyt tapahtuu? Eiku tossa jo, mä en äsken erottanut, että tuohon tuli valoisuutta. Pannaan tähän nyt täydellä, koska mä en tiedä, kun YouTube pistää välillä vähän pimeäksi noita. No niin, nyt on. Ihmettelin, kun kuuluu niin hiljaa kaikki. No niin. Tosiaan joo, ei mitään muuta peliä keksinyt, mitä olisi voinut pelata tässä. Niin ajattelin, että pelataan tässä nyt tälleen niin kuin ihan rennosti vaan tätä Resident Evil 1. Periaatteessa mun olisi pitänyt aloittaa niin kuin nollasta. Siinä mielessä, koska se, niin kuin jos haluaa mennä järjestyksessä, niin se tavallaan tapahtuu ennen tätä ykköstä. Mutta jotkut sitten sanoo, että se spoilaa liikaa tätä. Kun en ole vähän aikaa pelannut, niin tämä tuntuu tosi oudolta tämä ohjattavuus, kun tämä on tämä uudemman aikainen kontrollointi, niin menee vielä vähän noin, kun valmiit kuvakulmat, niin menee vähän minne sattuu välillä. Ja tää on tosiaan new game, eli vaikeusastetta ei pystynyt valikoimaan. Joku mä en. Tää on tää hankala tää ohjaus tässä, kun mä en pääse, mennään tätä kautta. Defend knife, eli puolustus. Sillä puolustaudutaan, jos sattuu, että urvela tarttuu kiinni. Tämä on tosiaan vissiin normaali vaikeusaste varmaankin tässä, koska täällä olisi niin kuin zombeja. No. Mä meinasin eka aloittaa siitä Resident Evil Code Veronicasta, mutta päädyin lopulta tähän sitten. Siitä on muuten aikaa, kun mä oon tätä viimeksi
ylipäätään edes pelannut. Ei ihan muista minne pitää mennä. Olikohan tänne? Pitäisikö meidän yhdistää noin? Siitä saadaan sytkää. Mun täytyy kyllä varmaan viedä vähän tavaraa pois, kun ei nyt mahu ihan kaikki mukaan, kun tuolta saa sen koirapillin. No, eikö se osu? Vai kuoliko se? Näköjään. Kuoliko se? Jep, tai siis täytyy muistaa, että eihän ne ihan niin kuin kokonaan kuole vielä. Ne pitää polttaa, niin niistä ei tule niitä Crimson Chompeja. Annan toi pois. Tai hetkinen. Puukkoa meidän ei kannata hävittää, kun ihan vaan sen takia, koska ja tää ei tosiaan ole sitten, en yritä mitään speedrunnia enkä mitään nyt tällä hetkellä. Tää on vaan tämmöstä rentoa pelaamista, että siihen asti, että kolmonen tulee. Käydään polttamassa noi zombit tuolta, niin ne ei tuu uudestaan. Noin. No, taaksepäin, niin polteta itteemme. Tolleen niille pitää tehdä, niin ne tavallaan sit on kokonaan pois tältä alueelta. Muuten ne jossain vaiheessa niin kun respaantuu tänne uudestaan, niin se tulee nyt nopeampi. Mä en muista, onko mä tehnyt YouTubeen silloin, kun mä pelasin tätä tarkoituksella aika paljon. Niin puukolla pelasin läpi hardilla tänne, mutta nythän se ei onnistu, kun vaatii vähän Oho, herännyt 5 aikaa tänään, niin ei näköjään enää tuo juttu oikein luista silleen, niin pitäisi. Pidetään toi mukana. Saadaan poltettua tuolla. Poltettua noin.
tärkeimmistä paikoista pois. Mä unohdin ottaa sen koirapillin siellä, mistä mä otin tuon sytkärin. Koirapilli. Tätä zombia meidän ei tarvitse tappaa. Se ei ole meidän tiellä. Päästään aina ympäri tosta. Niin, samaan. Shithead. Shithead. Kiitos. Vaihan. Mun ei pitänyt sitä. Vaikeet on, vaikeet on. Kiitos. Siellä on vielä yksi doki näköjään jäljellä. Tää pitää viedä sit sinne paikkaan, mistä me haettiin se nuolen nuoli vai nuolen kärki. Kummin päin vaan. Niin sieltä saadaan armoria vain. Tästä. Meillä on taas nyt pieni ongelma tässä.
Ei me saada tota. Ellei me saada tota avainta pois. Paina aina ihan väärinä kontrollia. Niin. Kontrollit on vähän hankalat nää. Aivan. Toi tommosia niistä tulee sitten. Badass zombeja. Mutta mitä me nyt... Me ei saada nyt tota... Miksi mä en pistänyt noita haulikon paukkuja pois? Koska meillä ei koko asettakaan vielä. Oh damn. Miksi me ei pistetty sitä pois? Nyt tulee turhaa juoksemista, mutta... Turhaa ravaamista. Barry. Oh, Jill. Any good news? Other than I'm still alive in this madhouse? No. Can't say it's much safer here either. We'd better secure our escape route first. There's gotta be a back door somewhere. All right then, let's split up again. See you later. Ciao. Elikkä mitä me nyt teemme, niin me menemme viemään tuon halvan paukut pois. En ymmärrä miksi kuljettelen niitä mukanaan. Nyt menemme hakemaan sen armoriavaimen.
varotaan tätä Crimson Zombia. Pannaan toi feikki armoria vain paikoille. Vikkelä kaveri. Ei voi muuta sanoa. Siellä jo joku koputteli ovea. Sehän... koputteli ovea ja lähti äkkiä karkuun, kun se ei... ei tiennyt, että joku oli kotona. Nyt mennään seuraavaksi Bradin luokse. Ja haetaan sille... Snake on antanut sille poisonin ja... meidän pitää hakea sille antivirus. Richard, you'll be. What happened? You're wounded. This whole place is a killing zone. There are monsters. What did this to you? A big snake, and it had to be poisonous. Poisonous? Richard, hold on. Bring me serum. I saw some, but didn't bring any. I'll go and get it, okay? You're gonna make it. Thanks. Eli menemme tänne asti taas takaisin. Eli mennään sinne huoneeseen, missä se saatiin se... anteeksi, feikki armoria vai? Ei mennä siihen ovelle, vaan mennään sinne portata alaspäin. Tästä jumpista ei ole vaaraa, kun se vaan oksentaa. Odotetaan vähän aikaa, että se varmasti palaa ja sitten mennään ovesta. Että se ei vaan... näy... niinku... että se ei näytä. Vaan että se palaa, mutta sit se on respaantunut elävien kirjoihin.